Nyt me tullaan kertoa teille, mitä kaikkea me ollaan tehty Uudessa-Seelannissa. Pitäkää penkestä kiinni. Tässä videolla on parhaita paloja meidän reissusta. Me ollaan ajeltu vähän siellä ja täällä. Nyt täällä jo kontataan. Vauhtia. Vauhtia Aasi. Yritä itse kävellä tätä. No problem. Mutta jyrkkämäki. City.
Hyvää joulua! Täällä puhuu Joonas ja terveiset täältä Uudesta-Seelannista. Nyt me ollaan täällä Essin kanssa viettämässä joululomaa Warringtonissa, mökissä. Ulkona 21 astetta oli päivällä, nyt ei enää ihan niin paljon. Nyt voi laittaa villasukat jalkaan. On ihan joulu. Me ollaan nyt yötä tämmössä mökissä, mikä me vuokrattiin. Vuokrattiin $65 yö. Täällä on keittiö, missä Essi ahertaa. Meillä on tämmönen pikku kivihiilitakka, johon käy myös puut. Perustelkkari. Ja täällä on meidän yöpaikka, makuuhuone, johon Essi eilen osti uudet lakanat. Jokseenkin Essille vähän epäonnistui tää lakanaosto. Mutta Täällä ei myydä normaaleja lakanoita. En voi syyttää itseäni. Eikä kukaan muukaan. Ja katsotaan miltä meidän muu paikka näyttää. Siinä tuonne huoneeseen ei katsota, siellä on meidän toinen makuuhuone, joka on vaatevarastona. Täällä ollaan jo syöty porsaan kyljystä paistettuna. Se oli mun mielestä lammasta. No se oli kyllä itse lammasta. Näin mulle ainakin uskoteltiin. Ja täällä on vessa. Siellä on kylpyammet ja pytty. Ulkona meillä on mukava vihertävä sää. Siellä terassilla on grilli. Ja mikä parasta, täällä on meidän uusi urheiluauto, jossa me muu matka yövytään. Tuolla on riippumatto, jota ei ole vielä päästy kokeilemaan. Huomenna vasta. Siinä urheiluauto on odottamassa uusia kilometrejä. Ei syö mitään muuta kuin polttoainetta, öljyä ja vähän jäähytysnestettä. Subaru Omega näin paikallisittain, mutta suomalaisittain Leone. 1800 kone kaasarilla. Onko täällä ehkä koko mäkin paras osa? Yrttitarha. Josta tosin ei tunnisteta ehkä kuin minttu. Tai basilika. Nyt se haisee ihan basilika. No niin. Nyt kävi sitten näin, että Essi lähti omaan huoneeseen. Mä jäin yksin tänne muun huoneeseen. Ja tuolla se Essi vaan omassa huoneessaan. En kyllä tuu sinne enää toista. Voitko esitellä sun omaa huonetta? Mun omasta huoneesta löytyy pehmoinen sänky. Tuuletusräppänöitä. Ihan oma ulko-ovi. Ja mikä parasta, kattolamppu. Kamat kyydissä on, etupenkki paikasta riitaa. Otin yhden kasetin, Juholla on kuitenkin liikaa. Kenen vuoro ajaa, Mikko on ottanut oluen. Tytöt kuskina vaan, silloin kun on hätätilanne. Laulaa, laulaa meille laulu, ettei vielä silmä tunnu. Perillä on tuolla, edessämme jossain mennään, mutta ajetaan hiljempaa. Toivon ettei matka loppuis ollenkaan. Tämä voi olla koko elämämme ihanin päivä. Jouduttiin jäämään tämmöiseen hätäyöpymispaikkaan, kun ei päästy enää kauemmaksi. Pieni vesisade, nyt ei enää tuule kovin kovaa. Täällä ollaan 1,5 kilometrissä ja tuonne menee tommonen iso rotko. Vessa
on siellä, jos uskaltaa mennä, saattaa tuulessa lähteä tuulen mukaan.